No niin, mä oon valmis yrittämään nyt uudelleen. Tätä varten mulla oli täällä yksi väsymys. Vielä mä yritän, tuossa oli monta tuntia taukoa. Nauhoitin yhden EAS-fanan siihen väliin. Mr. Jazzy 10, Chicago 100. And he's got a freaking... Hei, toi on se sama, mikä toi oli sillä venäläisellä paras äijä, elikkä... Ah, Markov, joo, 79, joo. Nyt välähti. Sillä on mikki päällä. Jalchenyuk. Mä oon kotona. Siis, come on! Ei voi olla näin helppo. Kyy toi oli ihan legit statsit Bernier. Nyt mä menen jo sanoa. Silloin kun Charlie hoilee siellä. Joo. Joo. Ei tässä on mitään. Sillä on mikki päällä, mutta se ei sano mitään. Aika mielenkiintoista. No en mäkään sanoisi, jos mä en nauhoittaisi. Siis just näin tää menee. Sainpas hyödynnettyä one-timerit. Nyt tää peli on kyllä varmaan vähän, ehkä vähän tylsää katsottavaa, kun... En mä jaksa selostaa nyt tähän päälle mitään hirveen mahtipontista, koska... Mä tiedän tämän vastuksen tason. Hoi. Pitää vähän koitella ehkä näitä lämärisottomaaleja tässä. 4-0 ekan rrrrän jälkeen. Mitäs nää nyt oliskaan, niin... Niinpä niin. Eipäs mennykkään. Ja jaksaa kärsivällisesti pitää kiekonkin vielä. Hyvin vaihtelevan tasoisia vastustajia täällä kyllä. Sit se on just paha, että sitä seuraavaan tulee sitten heti joku hullu äijä sieltä. Silmittömästi vaan vetelen täällä. Tää oli maaliton erä. En kyllä yhtään ihmettele, mistä se johtuu, mutta kyllä noi on aika. 23-9 laukaukset. Näinhän tässä käy. Se on sit gone. Tai sitten vaan semmonen kunnon miehen aikalis. Niin tai sitten se vaan lähti. Jättää mut tänne näin, no ei. En mä tiedä mitä se vaan yritti kasailla kai sitten itteensä tai jotain. Legittii meininki. Pysty baby! Juula. Nyt on kyllä semmoista matalatempoista selostusta. Ei mennyt niinku edes ylänurkkaa. Vorbata vetää johonkin kilven väliin tai jotain. Legit maali. Legit snipe. Come on, kove. Vitsi, se oli hauska siinä jokerinen pelissä. Mä olin paikalla katsomassa sitä, missä se Väisänen palkittiin siellä jossain Hartwall Arenalla. Ja meidän vieressä, missä mä olin kattoo sitä matsia, niin siellä istui joku kotiäiti ja sit se vaan nauroi ihan vedet silmissä sille. Tietääkin se yhden paikan sit sai. Ja näin se päättyy. Taas matkalla, mutta miten pitkälle se matka oikein kestää, kun seuraavassa tulee semmonen saman tason näin kuin se yksi. Ja mun muuten piti näyttää tossa, että sen jälkeen kun mä olin katkaisu, katkaidiro 2+2, mutta sen jälkeen kun mä olin ja olihan noin ihan lumierä. Statsit muutenkin, mutta sen jälkeen kun mä olin nauhoittanut se, tai siis katkaissut sen edellisen nauhoituksen, niin sitten täällä oli, että tää edellinen, kuka oli vastassa, niin se laittoi tällaisia viestejä. Olihan toinen kierros. Huikaisevan jännittävää taas. Oho. Seuraavaan otteluun. Tyyne 7. Shemmei. Silloin toi näyttää Sharpilta mun mielestä. Silloin Dallasin paidatkin vielä. Ei voi erehtyä. Kyllä on vihreetä. Voi että nyt se näkyy, kun mä muistan nää Darlingin statsit. Voi kiesu, siellä on se ensimmäinen tappio. Kattokaa. Ei, miksi sille ei näy tappio?
Miksille ei tullut tappiota tälle Darlingille tosta? Ei tää muuten hirveä laki. Ja kyllä tosi lupaavaa. Ekalle 2 minuutille tää jätkä on vetänyt 2 pitkää, kun se yritti ohjata sen mailaan sitä syöttöä. No niin, tuleeko 3. pitkä? Ei oo totta! Eikä. Ei vetä. Ei vetä. Ei oo todellista. Hei, meinas tulla taas oma maali. Oi oi, siitä Avela 1-0 tommosesta hirveestä riistosta. Korra otti kiekon pois ja sitten pamahti vanteet. Ei tää kyllä mikään vakuuttava ei oo, kun ei tää niinku tunkeudu väkisin, koita et tunkeutu edes keskustaan tai mitään. Kummallisia taktiikoita tällä. Okei, on tää vähän parempi kuin se edellinen, mutta ei nyt mitään siihen yhtään ajan verrattuna. Oi oi oi. Juula. Time to go, bishiza. Sehän on maali. Oho. Nonni. Sieltä se vaan tulee. Siis niinku ei. Eikä. Vitsi, tää on kyllä ihmeä. Mitä se oikein tekee? No tommosista se sit vetää. Kalaa. Kyllä tämmöset jatkas pitäis voittaa. En mä näe tän pelissä niinku semmoista kunnollista ideaa edes. Noin. Curry! Johnsoni! Tolppaa. Niukkaa on. En mä tykkää näin niukista pelistä tämmöttiin vasta. Sit kattoo, et silloin noin kova hyökkäys on aika, mut mitä mä oon tässä pelin mittaan todennut, niin se johtuu aika lailla siitä pelityylistä. Et silti mulla on vaan 3 minuuttia hyökkäys aikaa, mut silti laukaukset on tasan, niin... Sen oli pakko aika lailla tos vaiheessa alkaa ottaa boksiin. Noin, nopee 3-1. Two straight goals! No Kadriolla ihan simppeli. Tää on tää ykkösketju vaan niin beast. Niin selkeä kuin vaan olla jo voi. Ja sä oot gone. Taas mä sanoin niinku siinä edellisessäkin, mutta ei se kyllä sitten varmaan olekaan. Onko se aikalisa noinkin yleistä? Hehe. No nyt se on kaan. Nyt se on kyllä pakko olla. No niin, se oli siinä. Mitä? Menikö se mulla poikki muuten? Se tuli niin just siihen paikkaan. Okei, katsotaas taas täältä. Wow. Menikö se oikeesti multa? Ei. Eli niinku tosi inconvenient. Tai siis niinku tosi mukavasti. Päätti mennä poikki. Just niinku muutama sekunti sen jälkeen. Kun toi jätkä oli siis lähtenyt mua vasta, okei. Näin se tuuri taas kävi. Miettikääs, hehe. Mutta tää on siis se 3. kerroksen peli. Edellisellä kerralla 6. Nyt se haki taas heti vastustaja. Saas nähdä miten käy. Tolni 8-8. Bubblegum. Tai kun tsekki. Näyttää ihan vaaralliselta. Niin kuin aina. Nyt tuli tossa välissä se legendaarinen, tai siis että mä menin pelaamaan divaria. Mä oon käynyt aikaisemminkin, mä oon vaan ajatuksessa mennyt sinne pelille. 3. divari.
sinne, niin se tulee sitten se matsi siinä jossain videossa, mutta ei ole mitenkään yllättävää itse asiassa. Mutta tää on nyt playoffeja. Sillä oli Thorntoni paras kokonaisuuspelaaja. Nyt sillä on sitten tappio merkittynä. Mutta eihän tuossa ole mitään järkeä. Tuossa on kaksi väliviivaa ja sitten on yksi ja nolla. Menee päähän. Silloin Slaikka ja Thorntoni. Mitäs kaikkea muuta hauskaa siellä onkaan. Eka minuutti olisi vielä. Eka ärrykönen siltä ja meni jalkoihin. Ei oo todellista. Aina joku on välissä. Tulee Anisimovin hullut veivit. Ai mulle taas jää. Ei oo totta! Ei oo totta! Ei oo todellista! Ei miten? Siis ei voi! Onks siinä joku tommonen, että ei vaan voi tulla? Ei se vaan voinut. Olisiko jos se olisi puktsopannut? Ei siitä olisi. Olisiko jos kuittanut luistimelle mennä siihen? Säätää jotain. Ei voi olla totta. 5-3-2 minuuttia. Tosta noin vaan. Se vaan meni sinne botti 2 jäähyy putkeen. Ei se nyt voi kaikkea tehdä. Aika hieno. Mutta joo. Erik Staalilla siitä. Täällä on kunnon jyräjengi, Thornton ja Staali siellä. Ottais vois sen nostaa joskus niinku haltuunkin asti. Sitten miettis mitä itse säätäs tähän. Ota nyt se ote ennen kuin mä sidon täältä. Hei. Oikeesti se. Se veti jos one-timeri tosta niinku paikoilta sisään. Oho, maali. Tulipas yllättäen. Okei, me ei tässä mitään sitten. No, mulla on tässä nyt ollut, hei, mulla on ollut 2 EASL-peliä tänään. 1, 2, 3, 4, 5. Tää on niinku päivän 9. peli mulle tässä vaiheessa, niin niinku pitäisikin olla, että joo. Voi jumankautta. Olipas jänskä ekare, ei siinä ollut oikein mitään mainittavaa, mutta silti tuli 2 maalia jotenkin. Aika tasasta. Mullekin käy noita EASL jatkuvasti, että älä on nyt tommoksiska. Että mulla on kyllä oikeesti pakko tunnustaa momentumia tätä peliä kohtaan niinku ihan maissa, niin sanotusti. Mutta tuntuu, että mä en kyllä pääse oikein mihinkään. Oho. Mut ku ei. Mene. Noin! 2,1 sekuntinen loppuu. Pistetään pukkarimaaliin vähän peliin täältä ja johto ekaa kertaa tässä matsissa. Jaa. Jotta näin. Tasaseltahan tuo yhä näyttää. Kyllä pakko myöntää, että kyllä semmonen ihan normaali olotila täällä nytten. Joissain matseissa jännittikin vielä ihan hirveästi, mutta tässä ei kyllä oikeasti oo. Mä tiedän mistä se johtuu, tää on kyllä ihan hyvä oikeesti. Niin, nyt yksi ykönen. Mä luistelen tästä sun ohi. Näin. Ja terrystyltä. Näin se menee. On se Johnsoni aika nopea kuitenkin loppujen lopuksi. Cheese has struck again. Toi oli niin hyvin sanottu taas. Oho. Kato, Johnsoni tekee toisen putkeen. Kylläpä semmoista laimeesti kuljeskelin sieltä koko kentän poikki ja sitten vaan päätin pamauttaa. Oikeesti hei, please, mut ei menny. Koitti vähän ottaa syöttöpaikkaa pois. Eikö ne rystyveivit olekaan niin tuttuja kaikille? Koska ne menee. Ihan perhanan tehokkaasti. Vaihteeksi niinku ovelaa settiin. Vitsi näitä ohjauksia, mä en niinku vaan osaa. Tää jätkä tulee täältä ihan just hullut momentumit tähän loppuun ja kaikkea hauskaa. Ei oo todellista. Eipäs mennykkään. Siinä oli se sun paikkas. Et käyttänyt sitä. Näin kävi. Maali. Eikä. Tuli vähän huonosta kulmasta.
pakko palauttaa. Kyllä se Johnsoni nyt vähän iski näitä maaleja nyt tässä kolmannessa erässä ihan huolella. Hetkään pisti speed-testit päälle. Simppeli 5-2. Minä nyt lähden tosta niin juhlimaan vielä, kun se on se finaali vielä jäljellä. Tosin se on mulle päivän 10. peli. Siis siitä tulee kyllä niin hirvettävää, sieltä tuleekin joku hullua ja vastaas. Mä en oo yhtään varautunut ja... Niin taas koko pulotuspelit hukkaan. Pitäisikö se säästää se peli huomiseksi, koska nyt on jo kuitenkin 2-2 ja herätys. Jatkoon. Kivalta näyttää, mutta nyt kyllähän tässä nyt on ainoa vaihtoehto se, että pelaamaan mennään. Finaali vastustajaksi selviytyy semmonen heppu kuin Sumpenks. Mikäs jätkä tuo? En tiedä. Mutta sitten koitetaan latautua. Jos se vaikka onnistuisi. Tää on ruotsalainen. Sillä on joku Käsla. Käsla. Saara iskee. Sitten se oli joku... Ai se oli Robitel, oli sen se paras äijä. Että kun pitäis syöttää vähän nopeemmin. Tulee näin sen Seabrookeilla. Robitel. Käsäl. En mä tiedä, voiko tosta pahemmin vetää edes ohi tommosesta paikasta. Noin, 1-0. Täällä Johnson jatkaa maalin tekoa. Se on tehnyt mun kaikki viimeiset maalit tässä. En mä tiedä tästä finaalista, mutta... Ehkä jos sais vähän sykettä nousee, että pikkuli on tän vähän aggressiivisempiä ja... Tai no, en mä tiedä. Eihän Myers nyt tee. Ei sen skillirepertuaarilla mitään heitellä sieltä. Kato, melkein meni ohjaus sisään. Uskomatonta. Mutta se päivä, kun mä saan siitä oikeasti semmoisesta kovasta vedosta joku ohjaa se sisään, niin sitten kyllä heilutetaan halleluja. Täällä ihan kiitettävästi. Täällä on Oldiesin selostusnimi. Kuka ottaa niin juntin selostusnimeä? Mä en tajua. Taas Myersillä läpeä paikkaa, rystyveivi epäonnistui jälleen. Hullut kalat. Nyt kyllä tarttuu onkeen, vaikka mitä jännää. Sitten on Eberleen aloituksessa, joo. Joo, mut silti kun mä koitan noita aloituksia, niin ei ne vaan onnistu. Kysein, please. Nää on niitä kriittisiä paikkoja näissä peleissä. Kadro, please. Nää on näitä kriittisiä paikkoja tässä pelissä. Anderson, please! Et vois olla niinku vähän inhimillisempi. 1-0 ei tunnu turvalliselta. Täällä näin. Noin. Nyt meni kyllä vähän ylireagoimiseksi äijällä. Miehitetään maaliedusta ihan täydellisesti, niin onks siinä mitään vaihtoehtoa? Siis järkevää vaihtoehtoa syöttää? Ei. Tämähän vaikuttaa mielenkiintoiselta. On vähän parempi fiilis kuin se edellisessä. Viemistä kylläkin, ihan semmoista lievää omalta osalta. Nyt tulee Chara lämäri. Hirvee playoff-parta. Niin, tää on finaali. Oho. No. Hieno maali. Kyllä. Siitä lähtee one-timerit kunnon tehokkaasti sinne perille saakka. Kyllä näillä kaikilla hirveet parrat, perkele. Maali. Näin se käy. Ja sä oot gaan, ja onks tää tässä? Kyllä se oli tässä. En tiedä, onko yhäkään vielä mitään turnausvoittoanimaatiota sitten nähtävästi, mutta... NS Removeiviin päätettiin. Maalin sivustolta takaa etukulmaan rystyltää kääntö. Siis näin pidemmästi sanottuna. Mestari on saapunut. Loppottelu 4-0. Pudotuspelit voitettu. Tonni palkkio siitä. Tää meni ihan mukavasti. No tää turnaus. Edellinen ei nyt niinkään. Siellä tämä herra nimeltä Kusila oli liian kova, mutta... Muuten se oli sitten siinä. Sitten täällä näkyy vielä päivän ja 10 tunnin ajan tuo. Että sen todellakin voitettiin. Kylläpä oli tässä hirvittävä työntäyteinen päivä. Nyt kyllä kelpaisi uni varmaan mullekin. Editoin sitten joskus viikonloppuna, kun kerkee. Jaahas. No mut se oli siinä. Ihan jees player, nähtiin tässä.
tähän joulun kynnykselle. Nämä oli tietysti joulukuun alussa jo vedetty, mutta arvohan ei siinä katoa, vaikka niitä vähän täällä säilössä pitääkin. Näkemiin tältä erää ja Matka mestaruussarjoin peleillä jatketaan seuraavaksi. Mutta ne on niinku vähän niinku linkitetty tähän playoffeihin nyt sitten. Se siitä. Menköön. Moi moi.